Emppu, me ollaan oltu joskus tämmöisessä tilanteessa ennenkin. Muistatko? Muista. Tää ei oo kivaa. Päästäänkö me tähän nouseen? Me ajateltiin. No niin. Me oltiin monitoimia sen työn seminaarissa ja nyt sitten tuli tämä tilanne, että me päästään taas vähän tälleen keskustelemaan, että no mitä tässä on tehty. Mitkälaiset fiilikset sulle jäi päivästä? No päivästä jäi oikeastaan ihan mielenkiintoiset fiilikset. Mä en ole ehkä niin negatiivinen enää, mitä mä olin joskus puoli vuotta sitten. Ei vaisenkaan. Paljon oppii uutta ja mä toivon, että te opitte meiltä uutta, meiltä kokemusasiantuntijoilta ja kehittäjäasiakkailta. Mitä sä haluaisit, että kun mä tuossa äsken vähän sanoin jotenkin, että tästä yleensä tämmöisestä koulutuspäivistä ei jää monta asiaa mieleen, että kun me ei pystytä kuitenkaan niin kuin sisäistämään niin hirveästi kaikkea, mitä uutta tulee, tai jopa vanhaakin ja hyvin tuttua, niin mitä sä toivoisit, että työntekijät muistaisi? Ootapa. No ei vaiskaan, kun lähinnä siis se, että ihminen ihmiselle, mun mielestä se oli hyvä se Petri Reinikan, mikä se oli, missä oli niitä eläimiä, että kaikkien pitäisi kiivetä sinne samaan puuhun. Se, että ihmisiä, te olette ihmisiä, olisi teillä mikä ammatti tahansa. Se on yksi semmoinen, mikä teidän pitäisi muistaa. Tulkaa sinne meidän tasolle. Me ollaan niitä asiakkaita ja meillä on elämä välillä ollut oikeasti niin kuin, tosikin kurjaa. Teille ei ehkä välttämättä, tai sitten ette tuo sitä sinne duuniin tai töihin, mutta ottakaa välillä meidät niin kuin silleen, vähän kuin me oltaisiin ehkä kavereita enemmän kuin se, että te olette jotain sosiaalityöntekijöitä tai johtavia sosiaalityöntekijöitä tai mitä tahansa, mikä se teidän ammattinimikä nyt ikinä onkin. Me ollaan kaikki ihmisiä. No, mitä sä ajattelet, tai jääkö sulle vielä joku sellainen teema, mitä olisi jotenkin pitänyt vielä enemmän muistaa? Oliko tuo paha kysymys? Oli. Siis mulle jäi paljon akvaariokeskustelusta. Meillä herätti, mä en ikinä muista mitä te olette hienolta nimeltä, kehittäjäasiakkaat. Eli siis Tanja ja Aneten kanssa puhuttiin tuosta akvaariokeskustelusta, että kun Petri Reinikka oli siinä perheterapeuttina ja oli muita, niin vähän niin kuin meille jäi semmoinen, että meidät tavallaan niin kuin ohitettiin. Että Petri oli ainut, joka tavallaan niin kuin keskittyi niihin meidän niin kuin puheenvuoroihin ja niihin, mitä me puhuttiin siellä. En mä tiedä, saatteko sitä kiinni, mitä mä tarkoitan. Mutta että niin kuin ketä muuta siinä oli, niin me oltiin vähän kuin tennisturnauksessa. Me katsottiin, että no nyt se alkoi taas. Niin, akvaariokeskustelu ei ole niin kuin helppoa. Et etenkin jos ollaan vähän niissä omissa porukoissa keskustelija. Tämä on aika hyvä esimerkki toisaalta siitäkin, että miten meidän pitää niin kuin jotenkin muistaa, että mitä minä just kuulin ja miten minä sitä nyt sitten tässä tuon esille ja peilaan jotenkin omaan kokemukseen. Voi olla tietysti tilanne sekin, give me a break, että tässä lavalla ollessa voi vähän unohtua, että mikä olikaan homman nimi myös meiltä ammattilaiselta. Okei, joo, saat anteeksi. Joo. Sitten sä kysyit, että mikä vielä jäi, niin mun mielestä en mä muista teitä Annette ja Tanja vieläkään, mitä te olitte hienosti, mutta teidän puheenvuoro oli tosi hyvä. Te olitteko minä silloin, kun mä oon ollut joskus puhumassa tuolla. Ja se sananvalinta, kielenkäyttö, sanat ja teot, ne on teidän puheenvuorosta semmoiset, mitkä mulle jäi. Mun mielestä kaikkien pitäisi oikeasti hienosti ne muistaa. Koska mä oon hirveän nätisti laittanut tänne lapulle kauhean litan ja mä lupaan, en lue kaikkea. Mutta mä oon laittanut, että asiakkaana, kun sä oot niin kuin siellä toisella puolella, kun se lastensuojelutyöntekijä, ja sulle tullaan sitten kertomaan, että teidät otetaan avohuoltoon tai avovastaanotto tai lastensuojelu tai mikä tahansa, niin yleensä se oikeasti aina rinnastetaan siihen, että no niin, nyt mun lapset lähtee huostaan. Se on ihan varma, nyt ne lähtee. Ja vähän silleen, niin kuin, että joku toinen semmoinen lähestymistapa siihen, kun te menette sinne. Perhetyö on tosi hyvä juttu. Mulla toimi perhetyö. Ei mun tarvinnut ajatella. Mulla kävi vissiin 58 kertaa perhetyö. Enkä olisi päästänyt pois niitä, mutta ne pakotti itteensä pois. Mutta kertaakaan ei tullut semmoinen olo, että no niin, nyt mun lapset lähtee huostaan. Ja se on semmoinen, niin kun lastensuojeluahan pelätään ihan älyttömästi. Niin tästä nyt, kun on teitä täällä kuunnellut ja paljon jutellut, ja edellisellä kerralla tosi paljon tuli ottaa hihasta kiinni, että hyvä juttu ja hyvä kun tulit, niin ihminen ihmiselle sille, että älkää pelotelko, kun ne pelkää oikeasti tosi paljon. Ne ei ole kaikki tämmöisiä kuin minä, Tanja ja Anette.
Jotenkin mä haluaisin tuosta niin kuin nostaa, mitä sä sanoit, oli se, että ainakin me Pohjois-Suomessa tarvitaan ensinnäkin kehittäjäasiakkaiden porukka. Lapissa menee jo aika hyvin. Varmaan muissakin maakunnissa alkaa näitä olla. Että sitä meidän pitää lähteä oikeasti miettimään, koska se just, että kokemusasiantuntijat vähän hyppää tai käy täällä niin kuin pörähtämässä ja kertomassa jostain asiasta, niin se ei sitä riitä, että me luetaan oikeasti niitä meidän palveluja tai mitä tahansa muuta miettimään. Mun mielestä esimerkiksi tuolta Kouvolasta Riikka Mauno, joka on kehittänyt perhetyötä, niin sanoo mainiosti, että mitään kehittämistä ei periaatteessa voisi tehdä ilman asiakkaita. Mutta mä luulen, että ihmiset alkaa, jos niistä puikkarikokemuksista puhuttiin, niin kohta olisi sen kuohuva vuoro, joka monesti liittyy tänne. Ja eiköhän me päätetä tämä päivä ja kiitetä kaikkia tästä päivästä. Kiitos.